Okei, mä oon Petra, 16-vuotias ja ajattelin nyt sitten jokseenkin ehkä tavallaan niin kuin avautua asioista. Tai kun tää on niin kuin, koskee niin monia muitakin niin kuin mun ikäisiä nuoria, että niin kuin kiusaamisesta ja niin kuin siitä, että mitä se niin kuin jättää ja niin kuin, mitä siitä oikeasti voi seurata pahimmillaan. En niinku itteeni, mua on kiusattu kans niinku ihan ala-asteelta lähtien. Että niinku varmaan mä oon nyt niinku ammattikoulun ensimmäisellä mua on niinku yli 10 vuotta kiusattu. Ja ala-asteella se lähti varmaan niinku ihan eskarista silloin eskarin niinku loppuvaiheella, että mua alettiin niinku kiusaan. Ne niinku haukku, vaikka ei sitä niinku silloin tajunnut vielä pienempänä niin nuorena, että niinku, et mitä siitä oikeasti seuraa, jos ei siihen puutu. Ne haukkui mua ja mua hakattiin lapioilla. Mut siellä oli mulle sit se yksi niinku paras kaveri, niin se tuli sitten aina ja hakkasi niitä takaisin lapioilla, että niinku. Mut onhan se niinku aika järkyttävää kuitenkin ajatella, että niinku ihan eskarissa porukka niinku periaatteessa kiusaa jo toisiaan. Niinku, että kaikki lähtee niinku jo sieltä. Sitten ala-asteella. No siis mun luokalla oli semmonen joku niinku poika. Se alkoi jostain niinku jauhaan jotain niinku pahaa ja niinku kertoo asioita, mitkä ei ollut totta. Ja niinku mä kerroin meidän luokkalaiselle, kuka on mun ihastus, niin siitä tiesi niinku sen jälkeen koko meidän luokka ja melkein koko koulu. Ja niinku se ei tuntunut hirveän hyvältä, että niinku ala-asteella, kun on niinku periaatteessa ihastunut, voisi sanoa, niinku, että lainausmerkeissä ihastunut, niin sitten se leviää koko koululle. Mä en niinku tiennyt, mitä mä ajattelisin silloin kutosluokalla. Ja sitten mä ajattelin, että antaa olla. Menin kouluun seuraavana päivänä. Se niin kun, tuli ihan hirveästi sanomista siitä, että kuka on mun ihastus. Ja sit mä näin mun ihastuksen. Mä olin lähes niin käveleen poispäin. Sitten se tulee niin siihen mun luokse. Se lyö mua ja lähtee menee. Et niinku, mullakin on ollut kiusaaminen niin pahaa, että ensimmäisen kerran kun mua niin kun kiusattiin silleen kunnolla ala-asteella, tai silleen, että mua niin kun lyötiin, niin se oli kutosella. Ja siitä se niin kun lähti sitten pahempaan suuntaan, että niin kun yläasteella, kun mä siirryin sinne tuli niin kun samasta koulusta ja samalta luokalta oppilaita mun luokalle yläasteelle. Sitten, no, ei se siihen loppunut, että se oikeastaan voisin sanoa, että paheni, kun menin yläasteelle. Siellä oli niin kuin niitä entisiä kiusaajia samassa koulussa ja sitten sinne tuli niin kuin 2 muustakin koulusta oppilaita niin kuin ihan kunnolla. Ja sitten siellä oli ATK-painotteista, niin sieltä tuli ympäri Tamperetta oppilaita opiskelemaan niin kuin ATK:ta. Mutta sitten niin kun se vaan paheni, kun niitä ihmisiä oli niin paljon. Siellä oli niin kun varmaan 2-kertainen, 3-kertainen määrä siihen verrattuna, mitä mulla oli kun ala-asteella olin. Ja kaikki oli niin erilaista. Se vaati niin kun totuttelua siellä jo muutenkin. Ja sitten vielä lisäksi se. Ja no siis niistä nyt, kun mä siirryin viime syksynä, tai siis nyt syksyllä, viime syksynä,
onko se viime syksy vai nyt syksyllä, mut kuitenkin, niin mä oon nyt opiskelen ekaa vuotta ammattikoulussa. Se ei ole niin kuin, kiusaaminen ei loppunut alkuvuodesta, alkusyksystä. Mulla oli vielä niin kuin semmonen niin kuin ajatus, että kaikki menee parempaan suuntaan. Ja sitten syksyllä, kun oltiin oltu joku kuukausi, 2 kuukautta koulussa, niin ekan kerran aloin kuulla huuteluja taas. Että tosiaan kun kans jätkäpainotteinen ala, niin mun lisäksi 1 tyttö koko luokalla. Niin nämä jätkät alkoi huuteleen. Pahin mitä mulla on niin koulussa ihan avoimesti huudettu on niin kun, mulla huudettiin, että tapa itses. Että niin kun, kaikilla olisi paljon hauskempaa, jos ei sua olisi. Mun ajatukset meni silloin just silleen, että niin kun, mä en edes tiennyt, että mitä ajatella. Ja niin kun, periaatteessa aloin itkeen. Mulla tuli muutama kyynel. Ja mä katsoin sitä silleen, että, niin kun, että oliko sun pakko. Koska se tiesi, että mua on kiusattu niin koko yläaste ja alaste. Sitten se vaan nauro. Koko muu luokka nauro. Sille, että että mulla oltiin huudettu tolleen. Ja ne piti mua säälittävänä tai nolona tai jotain sinne päin siinä, että mä aloin itkeen siitä. Koska niinku, se, että on kiusattu jo aikaisemmin niin 9 vuotta ja sitten joku tulee ja huutaa tommosta, niin se ei ole mikään hirveän hyvä. Että mullakin on ollut niin pahaa kiusaamista, että kun mä en jaksanut olla koulussa, niin mä menin niin kuin kouluun. Sitten se oli kans niin kuin 9-luokalla. Menin kouluun. Mä otin lääkkeitä, yliannostuksen. Mut vietiin ensiapuun Tampereen keskustaan tai siihen Taussille ensiapuun. Mä olin siellä yön tarkkailussa. Sitten mä olin niin kuin sairaalahoidossa Pitkässä-Niemessä Nokialla. Mä olin siellä 3 päivän tarkkailujaksolla. Ja kun mulla oli jo 6-luokalla todettu vakava masennus, niin se todettiin uudestaan nyt syksyllä. Viimeksi nyt syksyllä ja sitä ennen silloin keväällä. Mulle oltais annettu masennuslääkkeitä. Mä en suostunut ottaa niitä. Mä en halua syödä yhtään mitään lääkkeitä. Ja niinku, tässä mä oon edelleen ja nytten syksyllä, kun koulut jatkuu, keväällä loppuu koulut, tulee kesäloma ja silleen, niin toivotaan, että kaikki alkaa meneen paremmin. Mä kävin nyt tässä olisiko kuukausi sitten noin tutustumassa Ylöjärvelle Kurun metsäopistoon. Mä vaihdan, niin kun, pysyn samalla alalla, linjalla, mutta mä vaihdan koulua. Ja niin kun, nyt kun mä kävin siellä tutustumassa, niin siellä oli niin kun, mut otettiin tosi hyvin vastaan. Kukaan ei sanonut mulle mitään pahaa, mikä tuntui musta tosi hyvältä, että siellä oli semmoista porukkaa. Ja mulla on Facebookissa kaverina muutama niistä ja siellä odotetaan jo innolla, että mä tuun sinne. Et, niin kun, ajattelin, että eiköhän tää masennus tästä ala paranee. Mä olin sitä mieltä vielä eilen illalla, että eiköhän tää masennus niin kun ala tästä hiipuun pois ja paranee, mutta sitten mä yritin takoa järkeä, auttaa mun kaveria niin kun tosiasioissa ja se ei suostunut uskoa mua. Se sanoi mulle niinkin pahasti, kun että
tää sattui oleen mun lainausmerkeissä paras kaveri lainausmerkeissä. Se sanoi mulle suoraan, että me vetään kännit. Vedä pääs ihan täyteen, mä en jaksa katsella sua. Että pääsisin susta edes hetkeksi eroon. No eihän se mitään auttanut siinä. Itellä muutenkin oli jo muutama otettu siinä ja lisää oli vielä jääkaapissa, niin mä sitten vedin pään täyteen. Sitten eilen mä sain myös kuulla sen, että mun eksä sanoi, että mä olen lutka, koska mä jätin sen toisen jätkän takia. Ja sen jälkeen se käski mun tappaa itteni, että kaikilla olisi niin kuin paljon parempi olla. Ja että mä niin kuin pilasin sen elämän kuulemma. Ja niin kuin mä ihmettelen sitä suuresti, koska se ei ole ikinä tehnyt mitään tämmöstä. Sillä ei ole ikinä ollut niin kuin periaatteessa paskafiilis. Se ei tiedä miltä tuntuu, kun joku ihminen pilaa sen elämän. Mä oon ollut samaa mieltä joskus, niin kun, että nämä kiusaajat pilas mun elämän. Mutta sit mä tajusin, että periaatteessa se oli ihan hyvä, että mua kiusattiin, koska mä oon nyt tällä hetkellä se, mitä mä olen. Mä oon vahvempi kuin mitä monet vois kuvitella. Ja mua on tosi vaikea murtaa ja sanoa mulle jotain pahaa musta. Että en mä voi sanoa teille kiusaajille muuta kuin että kiitos. Koska teidän ansiosta mä oon, niin kuin mä sanoin jo, niin teidän ansiosta mä oon vahva. Mä en ole niin heikko enää ja mä oon se, mitä mä nyt oon. Ja kiusatuille voisin sanoa sen verran, että te ette ole asiankaan yksin. Siitä voi aina kertoa jollekin aikuiselle, opettajalle, kaverille. Mulle voi tulla puhua. Sä et ole ikinä yksin. Aina on joku, joka auttaa sua. Mulla auttoi kaverit. Mulla ei ollut paljon kavereita, mutta muutama niistä oli sen verran hyvä. Ne auttoi mua, koska opettajat ei uskonut, että mua kiusattiin. Mut uskokaa mua. Kannattaa hakea apua tai periaatteessa kertoa jollekin opettajalle, aikuiselle, kaverille, vanhemmille, jollekin, kehen luottaa. Niin sitä apua tulee. Koskaan ei kannata jäädä yksin sen asian kanssa. Muuten siitä ei tiedä mitä se tulee, mitä seuraa. Koska silloin kun mulla ei uskottu, että mä kiusattiin, mä oon 5 kertaa yrittänyt tappaa itteni. 5. kerran jälkeen opettajat vasta tajus, että joku on vialla. Sitten ne vasta alkoi kuuntelemaan mua ja sitä, että miltä musta tuntui. Ja sitten mä sain apua siihen kiusaamiseen ja se melkein saatiin lopetettua, mutta se jatkui sitten Facebookissa, kun mä semmosen tein. Se jatkui siellä ja opettajat ei tiennyt siitä mitään, mutta mä oon kiitollinen nyt, että siitä, että mua on haukuttu ja mulla on sanottu siitä, että opettajat ei tiennyt, että mua kiusattiin Facebookissa, koska se on suurin syy, minkä takia mä oon tällainen ja tänään tässä. Mutta ei mulla kai silleen muuta ollut, että mä halusin vaan puhua ja avautua ja kertoa, että kukaan teistä ei ole yksin. Niin. No, kai mä sitten painun tästä tonne sisälle. Hei hei! Ja koittakaa kiusatut kestää. Kyllä kaikki menee parempaan suuntaan.